kaksi juhannussalkoa nyt. On ollut kolme, mutta pari-kolme vuotta sitten tapahtui erittäin paha onnettomuus Kalmiossa, kun juhannusaattona tuo salko tuli alas ja yksi mies kuoli. Pari päivää ennen juhannusta koristetaan tuo juhannussalko. Joo, sanon, että minä en ole aitoa tjökkäriläistä, mutta Syyne, joka omistaa tämän Globarsin vieraskoti, hän on erittäin aitoa. Niin saatte nähdä, minkä näköisiä ne ovat, nämä tjökkäriläiset. Se on nyt pari vuotta sitten, kun mä kysyn eräältä vanhalta tjökkäriläisukolta, että koska niinku minusta tulee tjökkärilainen. Ja hän katsoi mua pitkään ja sanoi, että no kyllä se varmaan kestää pari, kolme sukupolvea. Ja, mutta talvella viihdyn erittäin hyvin täällä. Se on niin hiljaista silloin. Ja joskus käyn siellä Otterbötässä istumassa siellä, missä nämä hylkeenpyytäjät olivat. Ja joskus mulla on mukana semmoinen juoma, mitä meillä oli Pohjois-Ruotsissa, kaffekask. Ja kun on juonut pari-kolme kaffekaskia, niin sitten vahvaa kahvia sen verran, että se ei näy, ja sitten taas viinaa sen verran, että se näkyy. Aha, selvä.